Mä oon Kristiina Prisk-Mosander ja mä oon tämän osaston hallituksen puheenjohtaja. Hallinnollisten juttujen lisäksi niin mä oon mukana ensiaputoiminnassa ja vankilavierailijatoiminnassa. Ja vankilavierailijat on sellaisia, että ne käy tuolla Vaasan vankilassa tapaamassa vankeja. Meillä on tämmöistä kahdenkeskistä ystävätoimintaa, missä ystäväparit tapaa toisiaan. Ja sen lisäksi meillä on semmoista keikkaluonteista kulttuurikaveri- ja ystäväaputoimintaa. Näiden edellisten lisäksi meillä on ryhmänmuotoista ystävätoimintaa. Meillä on omat ryhmät naisille, miehille ja senioreille. Ja sen lisäksi on tämmöistä aivotreeniryhmätoimintaa. Ja nämä kaikki ryhmät on avoimia ja maksuttomia kaikille. Meidän osastolla järjestetään erilaisia ensiapukoulutuksia ja sen lisäksi meillä on ensiapu- ja valmiusryhmä. Terveyspistetoiminnassa annetaan erilaista terveysneuvontaa, eli esimerkiksi mitataan verenpainetta tai verensokeria. Voidaan myös keskustella, että saa keskusteluapua. Täällä on joka toinen viikko täällä meidän osaston tiloissa ja sitten vapaaehtoiset tekee erilaisia vierailuja, eri tilaisuuksia ja tapahtumia. Punainen Risti kerää nälkäpäivänä varoja joka vuosi. Siinä kerätään katastrofirahastoon, josta sitten avustetaan ympäri vuoden sekä ulkomailla että Suomessa eniten apua tarvitsevia ihmisiä. Esimerkiksi täällä Vaasassa me avustetaan paljon tulipalojen uhreja. Ja jos haluat olla helpolla tavalla mukana vapaaehtoistyössä, niin tuu mukaan nälkäpäiväkerääjäksi. Toimintaan pääsee mukaan ottamalla yhteyttä tänne osastotoimistoon tai sitten tekemällä profiilin tuolla SPR:n oma järjestelmässä ja sitten täältä päin ollaan yhteydessä. Oon rohkeasti vaan yhteydessä, että me tarvitaan uusia vapaaehtoisia ja kaikki on tervetulleita mukaan.